päätti lähteä pattiokea valloittamaan. Akella repussa salaria, Vilillä siitäkin vahvempaa vikille viiniä. Arska höppäs jo vitun missä se tatti on. Jaas pohdina kuuluu, joilta se pääsäs älyämpärin katiskasta. Aikamoinen makkaiveri, kesärekki pattijoelle. Vittu vihdoin päästiin 1000 kusitauon jälkeen perille. Aake pisti auton parkkiin. Se pysyi siinä kesäkuun loppuun, joka sois pojat aikaviina penkin vieressä. Sitä autoon ehtis. Vieläkö sitä autoon ehtis? Vilin saatiin vihdoin takapenkiltä